Niin, nyt mä oon täällä Baltic Princessillä ja hytti on A Premium, eli tältä se näyttää. Enhän mä nyt osaa ottaa, mutta täällä mulla on näin hyvät oltavat leveässä sängyssä. Nukun varmaan tosi hyvin, toivottavasti ei keinuta. Kohta syömään. Tuutte näkee varmaan ihania ruokia, koska tänne laivalle on avattu tavolaatta. Siellä on tosi hyvää ruokaa. Palataan siis pian. Otan täällä video. Jee. Mä keinun liikaa ihmistä. Vai tullaatko siihen? Happy Lobsterin plunssi. Mistähän tästä aloittaisi? Hyvä luo ja sentään. Kaikki täällä kuvailee innossaan ja aurinko paistaa. Ja meri. Ei voisi olla parempia maisemia. Tää palaveria. Se johtaa niinku tätä puolta. Se on niinku mun oikea käsi ja sit mulla on toinen. Musiikkia puli puli.